katson valmista ja nyt mä laitoin tuota nuppineulaan kiinni, että se pysyy tuolla. Mulla oli jossain tuolla. Tuolla ja takana eikä lerkussa. Onko sulla katkaisematta tästä? No on. Aha. Anna se. Mä katson jonkinlainen pätkä. Otan riittävän pitkä. Aita pistottiin aika paljon. Tuolla ankka pitää laittaa tuonne ihan piiloon. Niin. Kyllä mä nyt oon 60 vuotta laittanut neulasilmää ja aina sen saanut. Nyt on jotenkin niin onnettomia. Silmäneula on vielä, mutta ompelukoneen neulalla saa sille ei kerrottua. Ei saa päätä oikeaan kohtaan. Minun ottaa välillä sen neulan pois sieltä ja sitten moneen kertaan joutuu katkaisemaan sitä lankaa. Musta tuntuu taas, että ompelukoneeseen saa hyvin, mutta tähän ei saa ei millään. Tää jotenkin on ja väärä. No mä vaihdoin. No vielä. Onko sulla yhtään parempaa neulaa kuin tuota? No se hirveän pitkä. No tää on onkaan. Se olisi vähän sitä reikän, se menisi paremmin se lanka siitä läpi, jos siinä on reikä. Se on totta. Ja sitten kannattaa katsoa, ettei yritä vahingossa siellä teräpuolelle. Niin. Joo. Ai vitsi, näin me pistetään näistä. Tämä on Pirkon kanssa ihan mitä saa, jos me tuon menee sitä. Ei se näyttää. Jatkanut tässä näköjään. Kyllä, Pirkon sikuttaa. Annelta luvan, että ei tarvitse tehdä. Vaihdetaan paikkaa, niin mä tuon menee sitä. Niin, se on Tässä on lanka valmiina, mutta mä otin pois nyt sen neulan. Mä luulen, että Ritva nyt otti sen neulan. Niin, tässä neuloja vaikka kuinka paljon. Tässäkin on neula. Mulla on ne valmiitteella. Ai sun tuolla valmis? Niin. Niin tässä olisi kyllä töitä. Joo, niin. Ei, mulla on kyllä kesken. Sillä meinaa. Sähän voit jatkaa sen. Se on vielä helpompaa langasta, niin saa tulla. Tässä on vielä tommonen lämmikekki. Oikein. Pehmusta. Hyvä talkoon muoto, tämmöinen pöydän ympäri ja sitten työ kiertää siinä. Niin, joo. Siinä voisi jossain muussakin. Niin. Ennen niitä saaristelaisia, niitä Korsnessin paitoja. Niin, ne teki siinä. Sillä tavalla, että se työ jokaisella oli siinä. Joo. Ja sitten se vaihtui sen. Ei kun se kiersi se, Niin. se työ kiersi. Yksi paita vaan vai? Yksi paita kiersi siinä. 4 vaan naista, tai en mä tiedä monta niitä se on. Kun mä ajattelin, että muut vaan Joo, yksi teki. Joo, kun ne teki sukkapuikoilla niitä. Niin, sukkapuikoilla, niin. Niin, kun ne ei ollut pyöräpuikoja ennen vanhaa, kun se tehtiin se villapaita niin kuin Niin, mutta siis mä en ymmärrä, että 3 vaan ihmetteli, että siinä otettu. Siinä voisi olla sitten niitä sukkapuikkoja kauttaaltaan. Kyllä ne mun mielestä teki koko ajan. Jatko siinä. Se on aika iso paikka, kun tekee pöydän ympärillä. Ei se ole pöydän ympärillä. Ei, mutta ei kun mä en keskellä tuolit oli niin kuin silleen niin. ympärillä. Se vaan nähnyt jossain semmoisen videon tai elokuvan. Mä en niinku osaa hahmottaa sitä. Joo, se oli ennen pyöräpuikoja. Ei, se vaan mulla tämä punainen, se vaan pääsi. Tämä oli joo, tämä punainen. Ei sulla ole kaikista toi. Joo. Tämä on helpompi. Onko se eri? Leikkasin pois. Tämä oli kaikkein helpointa, tämä toi pyöri. Tämä on käytössä ollut enemmän, niin tämä on pehmeä. Ja eri lakana, siis eri vuosikymmeneltä ehkä. No niin, joo. Ja tämä on ollut ikkunaverhona, siis semmoisena sivuverhona yhdessä ikkunassa. Luultavasti tämä on semmoinen. Kato, se on ollut valossa. Niin, se on haurastunut ja pehmentynyt. Mä huomasin kanssa, että mä tein syksyllä äidin vanhasta lakanoista mekon. Joo. Niin, viedään niin koska se vanha lakanakangas, valkoiset tämmöiset pitsilakanat, joita ei ollut enää pitkään aikaan. Siinä vaiheessa tosi viedään ja vahvassa paikkaan ja tulee. Joo, oikein. On joo, äitihän osti mulle, silloin kun mä menin Kihloosiin, niin osti mulle lakanakangaspakan, niin se oli paksua semmoista. Joo. Ei sullakaan enää toi. Mikä vuosi? Oli se ihan niinku semmoista Jokaniemen kangasta. Niin no semmoista, joo. Jokamiehen lakanakangas oli vähän tämmöistä, tämän tyyppistä. Joo, just se oli semmoista karkeata. Joo. Vieläköhän semmoista saa. Siinä on, en ole sitä nähneeni missään, mutta voi olla, että sitä vielä saa. Niin no siinä on joo, tai voi olla ihan, tämä voi olla ihan
puolipellavaa. Mitä sanotaan? Joo. Että olisi vielä vai? Se on niin perinteinen. Mä en ole vaan nähnyt. Mitä mä kysyin vaan Astalta. Joo, tuonne kato Seppänä on tullut Mikä vanhoja vuosi se oli? vastaan. Anja kysyi, kun sä menit mainitsit. Minä menin Ei se ole vastannut mulle tänä aamuna vieläkään, kun mä kerran kysyin yhtä asiaa. Mä 3 kertaa jo kysyin. Niin, se on Ja mä enää 4. Joo. Pitää itse keksiä vastaus. Miten tönästä? Ei, Se kuulee. Mitä sä kysyit? Vetää sitten. Kuinka kauan näitä tehdään tässä? Alaspäin, alaspäin. Tarkistakaa se vielä, että se ei löpsy siellä, koska mä mukamas laitoin huolellisesti, niin silti siellä oli kohta, missä se löpsy. Kuvaaja. Joo. Jos ei se nyt ihan kokonaan ole kiinni sieltä, niin kyllä se pysyy. Ei, kunhan se on sieltä täältä. Ja tää on nyt taas täällä. On suuri. Tää on isolla, että mä saisin niillä samalla. Joo, siis täytyy tehdä kommervenkkejä. Joo, No se niin, Harsin ainakin äsken tuon niin jälkeenpäin sitten, kun ei se tarttunut kiinni. Sitten jo noin ja... Joku sulla on. On nyt vähän erilaista siellä, mutta älä katso Ei kuule, täällä ei arvostella. Hyvä, että ne on erilaisia. Ei niistä voi saadakaan samalla. Mäkin mietin, kun kankaat on nyt eri kokoisia. Ei, mä teen sen verran iso, mikä siitä tulee siitä, kun ne oli pyyheliinoja pääasiassa. Niin, joo. Kapeita, pitkiä. Oli jo. Ja joku oli taas toisinpäin leveä. Ja... Onko se sun omia ollut vai jostain muusta muualta saa? Mitä? Onko se sun omia kaikkia? Asukasliikki, sinne Seppälään tulee kaikenlaista vanhaa tavaraa. Joo. Aika loistavaa. Hyvä varasto. Eikä oikein mitään enää mahdu sinne. Katsoin tuossa yhdessä oli nimikirjaimetkin siellä. Niin, Täällä on useammassa. täälläkin on. Joo, siellä on nimikirjaimiakin. Joo, katos vaan. Neiti siellä. Yhdessä oli, mutta se ei ole tässä ilmeisesti nyt mukana. Se Joo, sivu mulla on oli jo tosiaan ihan Jakussa tehty hienosti. Pyyhkeistä tietysti Jakussa Kirjaimet. äidin. Nimet. Ja siellä listan, tässä etulistan alapuolella. Sitten on pitsejä, käsin tehtyjä pitsejä, aika paljon lakanapitsejä. Ja sitten on ihan rullapitsejä, eli ei ole vielä edes käytetty, mutta tietysti virkattu jo 50 vuotta sitten. Ihmiset isovanhempiensa jäämistöjä. En osaa yhtään arvostaa se. Sano muuta. Joo. Sehän oli vähän. Ja mekin mietitään, että mitä hienoa niistä Mä en tekisi. kyllä kauhean paljon ole virkannut lakanan pizzejä, mutta Minulla on joskus kansakoulua. kyllä, joo, kyllä mäkin on niitä sitten sitten Koska kesälomallakin istuin Nummikolla ja mökillä ja me niin, joo. Mä oon nyt vaan tässä niinku ompelevilla. Kun mulla ei ollut koulussa, yhteiskoulussa ei ollut ollenkaan käsiteltä. Sä oot katsonut, että sulla on tosiaan kiinnissä. Mä oon tehnyt vaan sen kansakoulun 4 vuotta. Se on nyt siinä niinku on. Löysin kaapista semmoisen yhden esiliinan, minkä mä oon tehnyt, missä on pieniä päärmettäistöjä. Se esiliina on kaikki kokonaan. Pikkaa Pienellä ristipistolla koristeltu, semmoista ihan pikkuruutusta Mä kangasta. laitoin nyt kato tästä niin nuppilaa tänne. Koska tää on nyt ihan irti täällä. Arjolla tulee niin hieno. Sen voisi harsia sieltäkin. Muutamalla pistolla laittaa. Mä tein tälleen, harsin vaan tosta. Sitten siihen yleensä saa vähän semmoisen Eikä siihen rytmiä, paljon mutta ei kyllä näy kasvaa. Missä sä kantaa? Joo. Seppälän. Niin mä tein. Jos laitan pitkän langan, mulle mä en enää taistele. Koska se jakaantuu aina se lanka. Sitten laittaa, että se on siellä, niin sitten siinä on kuitenkin yksi säile jää niin kuin ulkopuolelle. Sakset nyt. Piilos. Nais mikä on saa sanoa. Täytyy noita vielä näitä Kiitos. läpsykkeitä tuolta lailla harsiin kiinni, kun ei kuitenkaan. Onkohan siinä vihreissä kanssa irti? Tässä vai? Niin, se läpsykkä siellä. Onko se vähän? Mä voin tosta. Se on reunoissa kiinni, mä voin tuohon laittaa yhden pienen ompeen, että se pysyy siellä. Joo, se on kiva, jos ne tuolla tulossa heti aukeaa nämä. Sillä tavalla, että se läpsykkä tuleekin tuolta. Niin, sitten menee se idea siitä kaduksiin.
on se jonkun matkaa tuolta kiinni ja sitten se on jäänyt niin kuin sieltä paitsi. Täytyy kiipeillä joskus, kun se siellä lepattaa, niin ompelemaan tuonne tikkuun. Onko se Kaisa sitten kaksinkertaiseen, kun sä laitat sitä koristetta vai vain Ihan, yksinkertaiseen? ei kun siis tänne läpi matkaa. Niin. Ettei enää ole Ei mennä läpi. Joo, niin oli. Se oli vaikea. Sitten kun on vanhoja neuloja, niin ne on tylsiä. Niin, sekin vielä. Olen huomannut, että nuppineulot alkaa olla aika huonossa Ei se kunnossa. ole vielä kirjoittanut veistoksesta mitään. Pitäisi Kirjoittaa ostaa. Mä oon odottanut, että mitä mieltä se on. Kyllä se kerran kirjoitti. Mikä veistos? Sitä Ja Järvenpään Joo. Järvenhaltija. Eikö veden? Ottiko kaikki? Se on nyt veden. haltija. Ei kun hetkinen, miten se nyt on? Järvenhaltija. Järvenhaltija, se on nyt virallinen. No kun se Missä se on muuttuu välillä nimi jo. Niin, se oli, Sitten joo, vedenhaltijahan se oli ensin. Ai jaa, sekin. Kysyt, missä se on? Järvenhaltija. Joo. Niin se kaikki nähnyt sen. Niin, ei. Joo, Se on ihan jostakin keskustassa. kulmasta. Niin ohi mennä. No voinko minä käydä Järvenpäässä, kun minä asun siellä Hyvinkäällä? Se oli aika Se on hauska. Helsingin En mä täällä ja käydä sen juuri käytännössä vastassa, niin muualla. mä tuun täältä tuolta. se on Helsingin ja Malmilantien kulmassa siinä uudessa liikenneympyrässä. Niin. Uuden viraston Uuden edessä. viraston. Okei. Siinä Sen- et voi olla näkemättä. No sitten kun ajan sinne, niin sitten kyllä Kyllä varmaan. se näkee, se on 8 metriä. Varaa sitä aikaa, ettei et ole kolaria auton kanssa. 8 kuulemma. On paljon. 8 metriä. Eikö se No enemmän? joo, kyllä se on. Joo, mä Onko se jotain tuttuja? otin osa sellaiseen kyselyyn, oliko se Keskarissa vai missä, jossa oli osa varmaan ajassa. Tämmöisiä kysymyksiä, tietokilpailukysymyksiä muun muassa. Se on aika hauska muuten, näin lukiolaiset, kun ne suunnitteli niitä Joo. sähkökaappeja. Niin. Siinä on ihan lähellä se sähkökaappi yksi. Niin. Ne ei tiennyt ollenkaan, mitä siihen on patsaita tulossa, eikä tiennyt mikä väri. Niillä on koulumatkat eri lailla. Kuka menee hevosella, nämä menee uiden kouluun ja se on aniliinipohja. Oikeasti ihan sama kuin siinä patsaassa. Sattuma. Se oli täysin sattuma. Niin. Joo. Joo. Ja sitten kun joku otti kuvan vielä silleen, että Missä vitsi, että näkään natsas Mä en hienosti. tiedä, nyt mä putosin. Mä en itse tykännyt oikein sen luonnollisesti silloin, kun se tuli ensimmäisen kerran, että mitä toi tommonen. Pelkkä pohja aniliini, on siinä vähän valkoista. Joo. Mutta sitten oli ne uijat siinä. Jännä. Mutta jotenkin se aiheena sekä väri. Alkaa loppusolmua. Joo, mä harsin tätä lukea täältä. Astakin varmaan viimeinen. Mä en tiedä mistä se onko nuo kanssa valmis. Mikäs teillä on tilanne? Onko se tommonen Tämä on ostaa miit. kaupasta? Joo, Tommonen. nyt pitäisi varmaan Luulisin, sanoa. että siinä. Luulisin. On miit. Niin, että onko valmista? Se aikana sitten tasuttuu. Toimitaanko Pirkko-paikkaa? Joo, kun nostaa ylös. Saanut valmiiksi. Saiko se valmiiksi? Tässä katsotaan. Tahdella mä äsken. Ei, mä pääsin vaan tän ja vielä loppuun. Pistän noin neuvoja. Täällä on se neulu ja mulla oli oma neulu. Tuossa on sun alku. No siksi mä lantan poikki, pitäisi tulla. Mä juulen tuossa vähän kauniin. Hyvin kauniin. Joo, no niin. Kaikki. Annetaan ne lankarulat sitten. Aivan hyvä. Sopiiko? Lähdetäänkö liikkeelle? Joo. Sä oot tehnyt niitin, että ei liiku minnekään. No, katos mä sitten. Oi vitsi. Kato Pirkko siitä kiinni. Ja... Lähtekää sieltä tasoittamaan. Siellä on pitkää väliä ja tästä varmaan. katsotaan sitä sitten tuolla. Päästään ulos. Tää voi olla vähän pidemmäksi. Ei, siellä on Joo. Joo, mä oon muuten ihan tosissaan, niin mä oon tuohon varmaan pistänyt piston tuosta narusta. No, ei sen tarvi liikkua, tää on aika hyvä väli. Joo, se on. Siellä pitää ollakin väliä. Hei, joo. Siis menee puun ympäri. Joo. Nyt on ollut Täällä on solmua.
pidempi, niin sä varmaan kiipeät tonne. Okei. No. Onks tää nyt sopiva kohta tähän näin? Joo, se voidaan vähän sinne mennä. Saako sen kiristettyä sitten miten tuolta? Katsotaan nyt sitten. Onko se täältä? Vetäkää vaan sille päin. Ei oo. Irrota vaan. Vedä vaan pikkasen vielä, niin mä kiristäisin sitten tänne. Joo, hyvä. Noin. Joo. Paljon se Täytyy sitten vähän kiristää, kun se on kunnolla kiinni. Mä pidän tästä vielä, kun mä saan. No lukeeko se oikein? Eiku toi. Tarvii enempää. On kiinni. Jos se on lukeekin väärin. Mitä siinä lukee? Onko kirjoitusvirheitä? Niin, Matias nyt löystää. Pitääkö ottaa tännemmäksi vielä? Ei, kova juttu, kun siellä on isoja välejä. En mä tiedä haittaa. En mä tiedä haittaa. Mä luulen, että ei nyt haittaa. Tervapäästä. Mitä liikaa? Ei ole liian isot, mä vähän epäilen, että kyllä liian isot. Ottakaa ne tänne, että se sokkeli viimana. Joo, mä just ajattelin samaa. Kahvit on, tuossa on tuo liina alla. Joo, se on totta. Ottakaa tosta. Jotain pipareita. Niin. Laitetaan takaisin pöytäiksi. Joo. Joo. Kahvia on tuossa nurkalla. Joo, Joo, Fritmanin kahvia. Kato. Mä muistan, että se on Ottakaa ihan isommakin, se ei riitä. Voisitko se nyt tehdä, jos laittaa puolikkaan? Sun pitää hakea se keittiöstä. Paljonko sitä saa ottaa? 3, 4. sun on turhaa muuten se venähteessä. Ei. Kuka sen leiponnut? Anne ilmeisesti. Anne se yleensä. Minähän lähdis. Nyt
Voisi hakea 12. Voi olla. Niin, on se varmaan. Ja se on vähän vuorottelu. Mulla on itse asiassa mustikkaan väliin. Enkä mitäs vievät. Olikohan ne sulle oma virka? Oletko sä sitä sopaa? Hyvä juttu. Kiitos.